Moikka vaan kaikille, mä oon Heven ja nyt me pelataan CS. Ja tosiaan mä menin normal deathmatchiin, nyt mä huomasin, että mulla on äänet ihan liian kovalla, joten no kuoltiin ei se mitään. No tosiaan vedetään aseella ja muuten mä ajattelin nyt tehdä sellaisen, että se pikkusarjan, että te voitte valita mulle aseet, jolla mä sitten pelaan näitä deathmatcheja. Mä voin joskus tehdä myös kompimatseja ja melkein kuolin tossa oli kyllä aika ai. Tosiaan mun rankki on MG2. Mutta tosiaan miksi tämä why you gotta be so rude? Miksi tää toimit? Ei tahdo toimia tämä minun scoreboardini. Mutta tosiaan jos tuolta taustalta kuuluu jotain ääniä, niin se on varmaan sen takia, koska mun faija kattoo lätkää. Okei, mutta täältä tulee kumminkin tyyppi. Noniin. Kaikki, mutta 2 videota, mitä mä oon nyt kuvannut, se MX-simulaattor-video ja sitten Hearthstone, niin mä kuvasin ne OBS, mutta nyt mä vaihoin DX-storiin, kun mä yritin kuvaa sillä OBS, eli Heroes and Generals, mä kuvasin 2 matsia, ja molemmat meni tosi hyvin, tai se toka meni alussa vähän huonosti, mutta sitten ihan lopussa mä sain tosi hienoja tappoja tälleen, ja sitten se toinen meni silleen hyvin, että mulla oli siinä lopussa joku 14-3 statsit. Ja sitten mikä siinä oli ongelmana oli se, että se video vaan silleen, se meni hyvin ilman lagia tai mitään hyvää laatuisena. Sitten se yhtäkkiä niinku, tuli sellainen pikkuinen, se friisas niinku hetkeksi ja tuli huono laatu ja sitten meni takas hyväksi. Niin mä päätin, että mä poistan ne molemmat videot ja en ota tai uppaan niitä ja nyt mä kuvaan DX-torilla. Haluan testaa. Jos tää ei toimi, niin sitten mä lataan ton Mirrorless Actionin, koska sen mä tiedän, että se toimii ainakin ja siitä tulee 60 fps. Kun mä oon joskus tehnyt sille mun SL Graphics-kanavalle ennen kuin se oli niinku intro-kanava, niin tein pari videota sillä. Kunnes mä siitä rupesin harrastaa se, että se pitää rendaa niinku joka kerta se video, kun sä oot kuvannut. Oi hitto, täältä tulee nyt ihan tyyppi, mä oon ihan 100 varma. Oli kyllä aika lukkari toi. Tai sit mä oon vaan niin huono. Että tosissas. Ei jumala. Mä tein siihen 75, mä luulin, että mä osuin sitä joku Just Watch, niin dominoi sitä aika kivaa. Joo, tässä on nyt joku, ai se kuuli. Melkein kuolin luun. Täältä tulee vielä yksi tyyppi. Ai. Siitä hieno 2 killen feedi. Nyt mä ammutaan selkään jokki vaan. Ammuttiin joka puolella, siellä oli longilla ja sitten shortilta. Joo. Kertokaa sitten kommenteissa, jos te haluatte näitä lisää. Ja jos mä voisin tehdä ihan komppimatseja kaveritten kanssa. Mennään soloon mä en, koska mä en halua niinku trollaajia. Okei. Mitä? Itto tuli sivussakin. No 66 te. Täällä on oikein tyyppi. No se kuoli tolle Negeville. Mä haluan nyt vähän parantaa tätä. Mä en halua olla 3, mä haluan olla eka. Siitä hieno one-tappi. Come on. Mä haluan olla parempi. Okei, mennään täältä alapimeestä tunneli. Hitto! Ei mene hyvin. Kun mä en edes ammu statseja, kun lagaa tuolla ärsyttävästi. Kartta siis. Jee, party hard. Okei, katsotaan onks täällä ketään. Okei, 8 sekkaa. Nyt lähtee. Puukko! Ei, kuoltiin. No niin, se loppui. Me tultiin 4, mutta tosiaan kiitti kun katsoitte ja tälleen. Toivottavasti tykkäsitte ja sitten kertokaa kommenteissa jotain aseita, millä mä voisin vetää näitä deathmatcheja ja tälleen. Että joo. Se ois moro! Crocodile,